No niin, nyt on päästy siihen vaiheeseen, että pohjasiimat on tuolla Puolalla. Sieltä on jo kerran otettu liikaa pois, kun tämä siima, kuitusiima ei mahtunut sinne. Akkukone on siinä erittäin näppärä vekot. Mut nyt tämä olisi tarkoitus liittää tämä pohja monofiilisiima tähän kuitusiimaan. Ja mä oon tehnyt nämä liitossolmut iät ja ajat samalla tavalla. Joskus se onnistuu, joskus ei. Eli mulla kulkee nämä siimat tälleen ristiin. Tämä on ensimmäinen vaihe. Sen jälkeen mä ihan normaalisti pyöritän tätä tämän pohjasiiman ympärille. Näin. Sitten mä pujotan sen täältä ensimmäisestä lenkistä läpi. Ja sitten tästä lenkistä, mikä muodostuu läpi ja kiristä. Näin. Sitten mä teen saman tälle pohjasiimalle. Eli mä otan tosta ton lenkin tohon sormien väliin ja pyöritän tän. Noin. Pujotan sen tosta lenkin läpi ja syntyneen lenkin läpi. Näin. Ja nyt sen pitäisi näyttää suurin piirtein tältä, kun mä kastelen tän ja kiristän. Niin. Siihen tulee tommonen nätti pikkusolmu. Sitten mä nappaan noin saksella toi nysät pois ja se on hänessä.